Voi vittu, tää on joku raskainen mesto, saatana. No ei sillä voi vittu mitään, kun täällä on vaan pilluhaukkoja. Näetkö? Mäkin oon tässä. Voi Vittu, noin transut oikeesti yrittää ne hommat oikeesti vitusti tulla meidän alueelle, vittu. Älä yritä, minä haluan niitä munaa. Vittu, lopeta, mulla on isompi muna kuin sulla. Mitä Et oo ennen nähnyt. Vittu, mun lerssitä tuolla leikkasi just kivekset irti. Vittu, mitkä jyhkeyttimet, vittu, haluatko? Vittu, pommi. What the fuck? Siitti selvästikin, mutta isompi. Ei oo sulla ainakaan noin iso siitti. Hei, turpakki. Vittu, pannaaks? Jää. Voi vittu, mulla tuli jo. Siltä näytätkin. Just saadelta. Voi vittu, sä voinut tulla, kun mulla virvatas. No vittu, kun mä haluun lisää, on just kosten. Voi vittu, turpakki. Älkää nyt viittikö, kun mä haluun lisää. Älä nyt, kun ota mun otasta vittu. Enkä ota, sulla haiseva, otta vittu likainen kyrpä.